Я маю вітати пана Добруський, Еміл Емпо, Бруно Максимові, Пісти Незері, Рапослен Пана. Удама, встайте, ле! Прибарайте ту ялкою! Ай, ой, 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 oikealla kädellä työnnät sitä jalkaa. Rinkeli, rinkeli. 20 euroa. 20 euroa. Kyllä jalaksi Björn, tässä etänä ja sitten Volkoverilla finaaliin. Ja se finaali on 47 euroa karjassa. Maxin Pohkin ja Luma Imatraja, Riikki Kurro, paikkas Kyrmys. Täällä meillä on kolme. Hyvä hava. Nyt kippaa. Hai, hai, hai. Lähdet työntää vai? Nouse ylös sinua. Heti alkaa. Just, kippa, kippa. Koko aika liikuta. Liikuta vaan. Horjuta, ota jalat ilkasti. Just, just. Ja päälle, päälle, päälle itse. Ylös sinne ylös nousu. Ylös sinne ylös nousu. Ylös sinne ylös nousu. Tep sinne ylös nousu, Matsu. Maksi päälle vaan. Näin, hyvä. Hyvä rauha. Tuota pikaa. Myös tässä nuorten sarjan luvassa alkaa sitten senioreiden sarjat. Senioreiden sarjat ovat otettuja lukia kaksi. Hyvä työtä! Älä aina sen nostaa sua yhtään. Sun perse pysyy maata. Joo, vielä taas. Pidä siellä. Uudestaan vaan. Ota hyvä. Nyt selän puolelle Max. Ota selkä. Scrollaa jaloilla. Joo, ja pidä se kaveri alla. Kierrä tänne näin. En jästä rautereen. Kierrä tänne. Kierrä tänne. Kierrä tänne. Kierrä tänne. Kierrä tänne. Alta väliin. Lepää. Ootte se vaan. Kierrä tänne noin. Pikkuhiljaa poli. Noni. Pidä se kaveri alhaa koko ajan. Kato, et sun paino on sen kaverin päällä. Kaikki painoa. Älä pidä sitä painoa siellä matossa, vaan sun kaverin päällä. Koko ajan näin. Odotaan, että heti kun lähtee liikkeelle, niin... Älä anna sen nousta sinua. Älä polvia, että älä ole varpailla. Varpailla. Silloin se paino on sun kaverin päällä. Pidä sitä sun päällä. Voi nyt liiku sinne sivulle. Jalka kiinni. Jalka kiinni. Haluan jalalla se ylös. Eetu. Joo, sulla se. Sä voit sitä kiinni. Joo, nyt pyöränä sinä alle. Semifinaalista jää tänään sinä toiseen suuntaan. Toiseen tonne, sinne kaveri kainalo alla. Sinne päälle. Pyöri vaan sinne. 2 minuuttia aikaa. Pyöri. Kokonaan sinne alle. Pyöränä yhden kertaa sinne alle. Sinne se kaveri käy, tuota saa sinne. Pyöri vaan. Pidä. Katso, mistä loppuu.